Uimassa EV-piste. Ei, meidän tiimi oli vaan ihan sika kusimainen tossa viimeisellä roundilla. 3 jätkää käppäsi joku haulikankaan kulmassa. Ei, mennään nyt jonnekin. Tää on paskaa, kun mä lähdin ihan kohta. Oho, mä astin vahingossa kivääri. Ei kannata aina Dessua vetää. Mäkin vedän täällä 5-7 nopea. Kroisa, mitä paskaa? Keksi Kroisa. Tän Kroisa. Sinne jätkä. Siis se on pidetty piippu siitä. Joo, tulkaa he tähän selua. Ostakaa munamaksi tarjuu. Vähän luuppa. No vittu rauhoitus saa. Se on arvohoituminen, se pääkkii. Arvassa värittää yksi. Halunkeni poltti. Ville! What just happened? Videoasetukset. Voi vittu, mulla on ihan paska laatu. Koko ruutu. Mitä sä teet? Säädä asetuksia. Mistä? Mistäköhän? Geo. Joo, mä luulin, että sä olet Frans. Jaa. No kun sä et suostunut kertomaan mulle, mä olisin kyllä voinut ihan hyvin kuvatakin, mutta ei. När ska vi gå och spela någon? Fuck. Pepe tulee kohta. Ei vitsi, eikö tässä oikeesti joku oma ääni? Mitä tässä tapahtuu? Tuolta oikeesta alan nurkasta toi nimen merkki pois. Oikeesti alan nurkasta. No niin. Mä vedän edelleenkin tutorialia. Meitsi on sitten ainakin ihan paska tässä pelissä vielä. Mä oon paras. Päivä. Ville loppus klappaamaan. Se oli ääniefekti. Niin vissi. Joo joo. Alright. Mikä vituna nyt oli. Ville koutu hele. Aina on yksi mulkku. Mä ajattelin, että tossa on joku, et verkko Voi on lahtelainen, perkele. niin sillä on sininen nuoli. Niin. Tai et joku internet tai nattitila. Yes! Tai sukupuoli ja Oh. rouva. No. Tää? Ei vittu, Ekat okei. pari roundia pistoolilla ymmärsin Friendly tuo. Fires on hyvä. Joo, siis tässä kannattaa vähän alkuun seurata rahat. maksia, jos se on omalla puolella. Ai niinku tää on lämmittely. No sit tänne voi heittää vaikka Jesse, älä tee se. avikan. Älä heitä granaatteja ketään. Ja jos sä ammut mua, niin... Pelostitte tekillä vaikka. Moro! Eikö täällä on botteja? Tää on Ja nykypäivä meillä on. vähän taktiikkaa sit touhuihin, että ei rampuilla ja mennään. No siis mä oon tottunut Souseen pelaa, niin kelaa sitä. Ei nyt oikeesti vähän pitää, Joo. jos haluu voittaa, niin tää ei oo mitään. Täällä on niin sanotusti kovat piipussa. Ja Vittu tästä ei tuu. pojat on kovana. Tämmösiä se siitä lähtee käyntiin Kukas siellä? vähän. Mitä? Joo, Tässä minkäs piste? Tässä on paikkoja. Lähetään pitääks Noin. ihmiset nyt paikkojen nimet tässä Mä en itse asiassa tässä oo yhtään varma. Pitäisikö mennä tonne pitkälle? Mentiin tänne lyhyelle. Mä Näköjään. seuraan teitä. Pidetään tää ja mennään. Mä Lähetään pidän perää. Voi saakeli. Tää oli pitkä. Moi Tuukka siis. Moi. Mulla vissi CS on vielä. Aplani. Ei oo. Eiku, Ei niin, mun päässyt tänään käymään se. tää on hyvä. Nyt vaan suojataan pommi. Mm-hmm. Se meni hyvin ekaksi rundiksi. Huomaa ottaa. Ui. Siellä on ylhäällä. Ota kaikki. Oi! GG. Otatko vahingossa Hyvä. ton tosen tapa? Otin. Joo, Mä en katsoin suovan. tähän. Minne? Onks meillä kaikki elossa? Ollaan näkö. On. Joo, eikä halke kun pidetään alavaa. Täällä on B-llä, tulkaa tänne apuun. Joo. Ei kantsi. Pidetään pommi vaan. Ville voi Kattokaa, tuolla, ei se kattokaa. haittaa.
No haista paska. Moro! Rampin kautta BL. Luukka, eikä oo timpattu käymään eilen vielä. Nyt loppu noi punktit samasta. Tuolla boksien takana. Istua! Oho, mistä bomba on ammu? Kerttipajan päällä. Joo, sä ammuit mun. See you gonna do me, the paska. Nope. But maybe next time. Sia. Pomma selvä. Mauri, Kerro. kiinnostaako sinua Borderlands jossain vaihteessa ehkä tänään? Kyllä kiinnostaa, se ei ollut kysymys, se oli käsky. No siitä nyt ei. Minä sanoin niin. Mä nyt voisin mennä tällä CS:llä tällä kertaa. Jos, Pistäkää lopputulosta ja jatketaan. onks no sijoinnetkaa Mauri, onks Ville taks? Ei ole. Häh? On. Sijoinnetkaa Mä takas. en oo lähtenytkään tästä minnekään, mä oon vaan... Hyvä. Tule tänne pelaamaan meidän kanssamme. Mulla kukaan yhdistetään aulaan, vaikka mä näen kaikki tää. Katsotaan. Ville! Mies, joka ei koskaan lähtenytkään. Nyt se on hiljaa tuolla. No saman tien kun menee faseen, niin heti tulee hirveet sieltä. Kun ei viitti sanoa naiselle, että hei, nyt pitää mennä jatkamaan pelaamista. Kyllä sitä pitää vaan kun... Ei se oo kuitenkaan chanssiä, unohda. Ville, mä sanoin just, että... Ja mulla Eli on on. voi vittu. Mikä tippu? Mihin me mennään? B, A. B. A. B. B:lle. Kaikki B. Ei sit Jätkät mitään. lähtee A:lle. Se asiassa. Kimmotaan sit seinästä sisään. Mä menen tonne oikealle alastaan souvuna käy. Kuumeessa sisään. Ok. Onks se? Au. Et menekään. Jep, siellä on. Mä vissiin. Huomasit, että Joo, niin on. Taas tekovista. Ei vittu. Mitä sä teet aalle? Mä tulen takapäin. Mikä yksi Joo, jätkä kuolee. Luistella. Vähän. Otetaan tehdään. Jep, myös. Voittaa peli. Havittiin peli itse asiassa. Sen peli. Ei kunhan me oltikin terroristeja. Mitä nää tää on varmaan kuolema. Täällä on. No niin. Ok, tuli yhdellä aavikko, selvä. 4 HP! Verkku. Mä oon sun takana, pidä mun huolta. Siellä oli aavikalla kaveri veikku vaka. Ammun heti missä? kun näkin. Ja alhaalla. Sieltä tulee ja Paskaleikki vaan yksi. Se ampuu laatikon läpi. Aha. Jaa. 2 oikealle. Täällä on savu. Savua. Joo, haasti sniperi, tästä ei kyllä tuu mitään. Itse asiassa ottakaa joku muu pommi, siinä on sulle pommi. En tiedä kelle heitin sen. Jääkö rampot ja mennään taas. Millä helvetin? Joo. Sit suokaa nyt. Siellä niitä on! Ei mennäkään mitään smoke. joo. Ei vittu. Ei ollu oikein rampoa nyt kyllä. Nää jätkät kun vetää avikalla, niin on niin huolella, kun voi vaan vetää. Vedetään Rambo. Nyt kaikki kuolee. Vois Tämmöisestä. lähen toi onnistu. BL Max. Ei kun mulla on sniper. Max ei oo B-Rambo poikia. Voi vittu. Nyt mä menen tänne. Oliks siellä B:llä jotain? Oli. No Ei on kannata hyvä sanoa, kun sä mennä. jumitat siinä seinän takana. No en mä Täällä halua mennä edes keskellä- kokeilemaan, keskellä on Mauri yksi. kuoli siinä. Oha, siellä. No. Mä sanoin, että ei kannata mennä kokeile. No mä en... Melkein tapois. Mä voisin olla meillä nyt semmonen flashymies. Mä annan Hyvä. pistolit ja 2 flashyä. Tääk mä olen neekeri. Et. Kuoli. Häh, oiks siinä joku? Sieltä tuli. Mene perään. Missä? Sori, mä ammuin Mitä? sua. Kuka ampuu mua? Mä ammuin sua.
Siellä tunnelista, Ville. Siinä! Mitä tapahtuu? Kyllä tykkää. 3 points to Gryffindor. GG Ville. Tuolta alta saleen tulee porukkaista. No! Kierrä. Minne? Sieltä Minne mä vasemmalta kierrän? Siitä justiin. Ai sulla oli avikko. Niin, nimenomaan. Ottakaa toi yhden jätkän kuvaa, kyllä sitten toi niinku näyttää niin retulta. Tai sit se on se kakara. Hei. Mennään A kautta kaikki. Vielä huonompi. Ylhäällä yks. Au! Au! Joku oli mun tiellä. Minä se Mä en on. päässyt pois siitä. Mä olin granu, kun joku oli tiellä. No niin, täältä tulee. Ai jaa! Joo. Vetää puukolle. No joo. Ok. Rupee vetää puukolle. Joo hei. Joo. Eiks näihin osu niinku millään? Ei, älä. Sori! Elämä on liian lyhyt ottamaan aina vaan niiltä pois kesken battlen. Just sen takia perättymässä. Urpo. Sillä se Onko on top aina five? se takia on. Sanois toi just toi radio. Budi. Sori Mari. Ei mitään, lähti 80 hopet. Kiva. Ainakin. Vika oli, eikö ei oo ehkä vika, mutta keskellä. Mauri. Hyvä. Yksi jäljellä. Se voitat tän vielä. Missä se on? En mä tiedä. Se on vaikea sanoa. Kyllä on pommi, se bländi ehkä. Antaa mennä, saatana. 57 sekkaa jäljellä. Peliä. On ihan varmasti kämppiä avikaus siellä. Meillähän tietysti. Ei ku Aalla. Au. Viipittää muuten Aalla, poika. Poika piivi. Niin piipittääkin. Moi. No onneksi loppu. Ei tarvitse sen pidempää totakaan. Easy. Ei vitussa. Mitä ihmettä? Pitäisikö tehdä tää? A, B. AP. A. C, D, E, F, G. Okei, sä oot yksin 4 vastaan. Ei mitään paineita. No pressure. Mulla on siinä vasemmalla vielä. In the name. Oho. Pitäisikö mennä A? Mauri taas hafkaan. Paskaleikki. En mä afka. Mä vaan satsuttelin palleja. Toi ei kyllä tee mitään tuolla sataa sniperit tykässä perseeseen. Kun ei ne tuu pihalle vitun tyhmää. Tus Beddenbaari saa. Tuoppi ja lihasika venailevat rauhassa sisällä, kun Speddenbar ottaa rauhassa täällä ulkona ja ampuu päin seinää. Nyt on tiukka tilanne. Tuoppi hakee paikkaa sieltä keskiväylältä, vähän sivusta ottaa tuolta. Lihasika ottaa riskillä sieltä ja kuolee. Tää oli tiukka taistelu. Lähdetään semmosella meiningillä sinne, että oksat Mitä vitsi? Oksat takas. Niin kato, kun yleensä se on, että oksat pois, niin nyt se on, että oksat takas. Mitä järkeä? No ei tos olekaan mitään järkeä, mutta sehän se onkin idea. Asia. Ho! Mistä se? No niin, relaxing, se ottaa paikkaa sieltä kattoikkunasta. Koita vielä. Siellä se on.
Missä? Toisella puolella, oikealla. Ai se olikin hostake. Tuu. Ei ketään. Eikö? Oletko varma? Missä se oli? Ylhäällä. Oho! Issue shot. Tupea meidän rundaa CS Pyörii CS, OMG, LOL, VTF. Meidän elämä pyörii CS. Mulla on vittu ase, joten juokse vittu haneen. Kun mappi alkas jopa Kevlarin ja Aavikan, käytän wallhackia sut helposti paikan on terrori. Luotaan ja varmi. Meidän elämä pyörii CS. Mikä vittu? Ei kun onks tää se mappi? Joo tää on se mappi. Tää on Office. Toimistoporno, mitä? Otetaanko me terroristit? Juu. Ei oikeesti. Oot sä terroristi? Roristi. Toivotaan se Jesseä tässä hetki. Siellä oli Jesse. Noni, hyvä. Nolla tappalus. Siis mä niin tiedät tykkään noista trikoista ihan oikeesti. Vittu. Sun peppusmuodot korostuu hyvin tossa, tiesit sä? Paukkuja. Tää ihan vittu perseestä. I'm planting. Hehe. Hehe. Ai se kuoli. Okei. Ok. Sitten jotain kaikkia turpaan. Ai! Tää ei ollut hyvä leikki. Älkää flashatko vittu. Vitun paskat pelaaja. Täytyykö mun näyttää teille miten tätä pelataan? Mitä mä just kuulin? Syöksy sä. Tapa. Mitä vitsi? Saran mopis vissi oli syttynyt palaa. En mä tiedä. Nyt se vaan laittoi, että se oli herätetty, että se oli kerännyt tunnin nukkua ja mutsi oli sanonut, että haluatko nähdä, kun sun mopoautos palaa? En kans tiedä. Joku siis laittanut mopoauton palaamaan oikein. Ei tuu. Get old! En tuota tiimejä vieläkään. Paino space. Hefrikut varmaan saa. Se pane. No niin. Nyt tästä lähtee. Mitä vittu? Ah. Ei vittu. Mikä on kun ei taidot riitä? Nimenomaan. Mikä on kun ei onnistu? Pelasin 2 lippaista yhtä jätkää eikä se vieläkään kuollut. Vinkki. Tähtää sitä jätkää päähän. No kun se liikkuu kun vittu kani. Vähän niinku Max. Niin vittu. Joo, vähän semmosia kavereita. Muuten hieno tuulet. Pakko myöntää. Taitaa tulla 0 peli. Ouu! Ei tullut. Hei, tuolla hostakien luona yksi jäpä. Mä oon kuollut. Hyvä. No ette te ainakaan voita, se on ihan vitun parempi. Haistat sinä mursu, paska! Haista sinä vitu neekeri vittu, mene nutsiin rumaa lutka mutsias. Ei nyt mä lopetan. Missä? Siellä. 1 HP on. Älä liiku Max, mä vedän sun mataan. Ei! Eiköhän joku ampu mut niin... Ai, taas! Vittu tuo kohta. Mä oon mun ekana. Kiirikäden asentoa, niin sitten sieltä tulee bossure ja raiskaa. Älä valita, mä pelaan hiikari, jos se on olla mä. Ei sitten valiteta, on se raiskaus vaatii. Ei! Jes, se saakeli!
Pääs pois sieltä, Ihme haulikko Miten pääse pois? Missä on tuolla alhaalla? Ampukaa kaikki. Maksia. Multu! Ei vittu. Latkakaa nyt sitä vitu ärteitä. Godslide. Moi Maari. Toni. Moi. Moi. Moi Max. Meikäkele. Moi Jesse. Joo, nyt. Tää on ihan HP. 5. Paskaska sä oot. No niin, taas. Joo. Moi Jesse. Mä ampu 3 tyyppiä. Moi Jesse. Se haulikko. Multu! Kyllä Jesse, vähän saatu turpaa. Teitä on miljoonakin samassa paikkaa nyt. No Jesse, vähän meillä on sama ongelma. Teitkin on miljoona. Miten se ei Hitto, kuole? mä oon yrittänyt sen vartamaan. Leita. Hei, älä tikuta mua, hei. Turppa kihelani. Onko mä ainoa, joka on selvinpäin tässä keskustelussa? Ei, minä olen Porukat kikattaa kun perjantai-iltana. nyt on sunnuntai. Hei, mikä Outlast-mäppi tää on? Ihan hirveen näköinen. Sä tuolla taivaalla näitä. Voi jumala. Vittu kauhea valomyrsky. Mitä vittu? LTV, mä oon samaa mieltä Risti, joka tuli LTV. vastaan. Ei, minä valota! Älä. Poliisit tuli takapäin. Mikä saunassa vetää vielä. Poliisi. Häh? Minä. Älkää ampuko. Kaikista suurin kiinnostus on se, että kun vaan alussa äänenpaimeni, mutta sit se vaan lähtee vaan. Näkee taivaan. Joo, mä oon huomannut kans sen. Tai se on vaan niitä. Pusattaa mua! Silleen kai hyvää. Ei! Ville tulee Tää. 18-vuotiaana äänet. Heitätkö heitä? Mä kyllä Moi. Ei täs näe vitsi yhtään mitään. Paskalei. tänne niin mä tapaan itteni. Oi! Miten oli mahdollista? Tuli muuten aika Kulman takaa tapoin. sopivasti siinä. Vielä leipä. Shit! Mennä! Jesse, miksi et sä ampunut? Veti miten. Ville! Oi! Vittu toi taiva. Tää kuulemma buka. Tää kuulee. Veli. Kyllä aikaa. Mitä me täällä tehdään? Niin. Tää bukas. Peleet itse. Oh really? Teleportti kato. Ota toi päälle. Tää kuulemma bukas. Siellä olisi pari päivää alea jäljellä tästä hostaa. Ui saa! Tiedä missä mä oon. Paljon sulle jäi Pedro HP? 32. Oota mä tullut. Ai se tuntuu aina kahdesti. Kahdesti tulee. Mä oon enemmän noita revolverimiehiä, kun ne laukee kuulua. Oi, ykköselle päähän! Vitsi kun lagaa, koko servu kaatuu. Ei. Ei vielä, ei. Joo, servu kaatu. Nyt kaatu servu. Noniin, Pois. kella on pornot latauksessa taas kerran. No, oota, mä laitan pois. GG Budis. Kudi. Mikä? Budisme. Kudis. Rankaistus. Budisme. Budisme. Ai jaa, läskäs. Joo, no kapa uudestaan. Ei nyt takaisin tänne samoin servuun. Kaikki nyt tänne takas. Okei, kanattu mikki. Niissä. Pitääkö lyödä? Niin perseestä. Ei vittu, innekään lerssiä, vittu oikeesti nyt se aikana musta jööty poskeen.
Vittu kun Jonan menee saatana ohitte nyt koko talo heilu, niin vittu ei pysty piirikään pitää mukaan. No niin nyt tää. Ui jumalauta. Sattu sä istut sen Juu, istu. Emu on rappusten vieressä. Kenen? Jättikin upo. Kuoli nyt saatana. Hei vitsi, sä oot ekana! Vittu mikä jätkä, mä ammus. Tänne ampuu. Tänne ampuu. No älä ampuu. Mä otin leveli jotain. Onkin leveli. Moi. Pedro, me ihan oikeesti. Kattele mikä se siinä tatti oli. Välillä hyvä kattelu. Mä en enää mene tonne alas, Mauri on siellä joku MP-temmossa. Hei, mulla on tässä pieni problematiikka nyt, että mä niinku pelaan syön ja pitää vielä niinku Joo, maksaa. aikaa, et vetäkää käteen. Pois. Itse asiassa toi katso se oli kaikki. Mä oon liekeissä. Tää kämpä. GG noob. Varpit. GG noob. Älä saakeli! Meinasin, että meinasin. No ei se tule. Oi, mä katton Crashin. Päättyykö se nyt? Joo. Joo, katsellaan Kuka huomenna. hostaa? Ville hostaa. Ville soittaa meille kaikki. Roo.